Tänään Vermon raviradalla on luvassa hieman erilaista hevosvoimaa, kun paikalle saapuu ennätysmäärä Tesloja. Tesla on noussut ilmiöksi itsessään ja kyseinen merkki on kerännyt ympärilleen valtavan määrän merkkiuskollisia autoilijoita. Nyt Teslan omistajat tavoittelevat uutta maailmanennätystä ja me ollaan täällä paikan päällä katsomassa, miten se onnistuu. Kun paikalla on näin suuri määrä sähköautoja ja sähköautot ovat muutenkin yhä näkyvämpi osa katukuvaa, yksi tärkeä kysymys nousee esiin, miten nämä sähköautoilijat lataa autonsa mahdollisimman edullisesti ja tehokkaasti. Käydään kysymässä vastauksia tähän KSS Energialta. Voisitko sä kertoa, mikä KSS Energia on ja mitä te tarjoatte erityisesti sähköautoilijoille? KSS Energia on valtakunnallisesti toimiva energiakonserni ja me tarjotaan monipuolisia palveluita, muun muassa sähkösopimuksia, sähköauton latausta ja sitten tämä uusimpana tämä meidän muutakin sovellus. Miten käyttäjät voi hyödyntää sovellusta esim. Sähköauton latauksessa? Eli asiakkaat löytää sovelluksen kautta muun muassa omaan sähkönkäyttöön liittyviä tietoja ja sitä kautta asiakas pystyy helposti optimoimaan omaa sähköauton latausta halvoille tunneille. Sen lisäksi sieltä löytyy älykäs kotitoiminnallisuus. No miten KSS Energian sovellus sitten toimii käytännössä? Käytännössä asiakas voi ladata sovelluksen sovelluskaupoista. Kun asiakas on ladannut sovelluksen, hän pystyy ottamaan oman sähkönkäytön raportoinnin käyttöön ja sen jälkeen asiakas pystyy alkaa käyttämään näitä monipuolisia sähkönkäytön raportteja ja toiminnallisuuksia ja kuten myös sen jälkeen lisäksi tätä älykäs kotipalvelua. Mitäs hyötyä sitten ne energiaraportit tuo käyttäjälle? Asiakas käytännössä pystyy seuraamaan omaa sähkönkulutustaan päivä, viikko, kuukausi ja vuositasolla. Sieltä löytyy erityisesti tämmöisiä omaan sähkönkäyttöön liittyviä tietoja, eli asiakas pystyy jälkikäteen seuraamaan, että miten hän on onnistunut keskittämään esimerkiksi halvoille tunneille. Ja sitä kautta asiakas pystyy myös miettimään sitten seuraavien päivien sähkönkäyttöönsä, että miten käytännössä asiakas pystyisi optimoimaan omaa sähkönkäyttöä siten, että se sähkölasku olisi entistä pienempi myös seuraavassa kuussa. No mitäs palveluja tämä sovellus tarjoaa sitten älykkään kodin omistajille? No, asiakkaalla ei itse asiassa tarvitse olla sitä älykästä kotia vielä siinä vaiheessa, kun ottaa tämän sovelluksen käyttöön. Eli meiltä löytyy tämmöinen älykäs kotikokonaisuus sovelluksen sisältä. Ja siinä vaiheessa, kun asiakkaalla on tämä muutakin sovellus, hän pystyy ottamaan älykkään kodin palvelut käyttöön ilman, että kotona vielä älykkyyttä on. Eli sovelluksesta löytyy älykäs sähköauton lataus ja sitten sieltä löytyy muun muassa älykäs ilmalämpöpumpun ohjaus. Miten sä näet sähköautojen ja älykkäiden energiaratkaisujen roolin tulevaisuudessa? Sähköautoilu on varmuudella kasvava kokonaisuus. Sähköautojen määrä tulee moninkertaistumaan tulevina vuosina ja ennen kaikkea vuosikymmeninä. Ja sitä kautta erilaiset älykkäät sähkönkäytön työkalut, järjestelmät, sovellukset, niin ne on jopa välttämättömiä meidän tulevaisuuden sähkönkäytön ja sen sähkömarkkinan näkökulmasta. Ja on todella tärkeää, että me pystytään rakentamaan jatkuvasti erilaisia palveluita tähän älykkääseen sähkönkäyttöön. Se mahdollistaa asiakkaille kilpailukykyisen hinnan myös tulevaisuudessa sähkönkäytön osalta ja se mahdollistaa myös sen sähkön riittävyyden tässä muuttuvassa sähkömarkkinassa. No miten KSS Energia sitten varautuu tähän kehitykseen? KSS Energia on itse asiassa varautunut jo vuosia tähän sähköistyvän liikenteen kehittymiseen. Ja me tullaan varmuudella panostamaan siihen myös tulevina vuosina ja tulevaisuudessa isosti. Ja tämä muutakin sovellus ja sen jatkuvasti kehittyvät palvelut on yksi hyvä esimerkki siitä, että miten me aiotaan tulevaisuudessa tähän varautua ja auttaa myös asiakkaita varautumaan. Kun puhutaan sähköautoilusta, niin yksi todella tärkeä osa-alue on tietenkin renkaat, koska sähköautot asettaa paljon erilaisia vaatimuksia renkaille. Ja tämä on se asia, mistä me halutaan juuri kysyä Micheliniltä. Michelin on valtaosassa Tesloja ensiasennusrengas. Voisitko sä kertoa, että mikä rooli renkailla on sähköautoissa ja miksi se on niin keskeinen osa auton suorituskykyä? Rengas ja ajoneuvo yhdessä muodostaa kokonaisuuden, joka luo turvallisuuden, käytettävyyden ja ajettavuuden. Kumpikaan ei yksin pysty sitä muodostamaan täysin. Michelinin valtava
1,2 miljardin euron vuosittainen panostus testaukseen ja tuotekehitykseen antaa meille mahdollisuuden autovalmistajan kanssa yhdessä suunnitella juuri oikeanlaiset renkaat ajoneuvoon, joka takaa kokonaisuuden. Mitkä erityisvaatimukset sitten niin kuin sähköautot asettaa renkaiden suunnittelulle? No yleisesti ottaen sähköautojen massa, teho, vääntö, hiljaisuus ja muut erityispiirteet asettaa lisävaatimuksia renkaille. Kun puhutaan Michelin-renkaista, niin Michelin DNAssahan on erittäin hyvä kulutuskestävyys, joka soveltuu tietenkin sähköajoneuvoihin, jossa renkaat ehkä kuluvat hieman nopeammin. No miten renkaiden suunnittelussa otetaan huomioon se, että sähköautot on hiljaisia? Sähköautoissa ei melulähteitä juuri ole, ei ole enää polttomoottorin imuääntä eikä pakoääntä. Tuulituslaitteiden hiljaisuus on nykyään huomattavasti paremmalla tasolla kuin ennen, niin silloin renkaan ääni nousee merkittävään asemaan. Michelin on pystynyt kehittämään akustikteknologian, jolla renkaan aiheuttamaa ajoneuvon sisämelua saadaan leikattua jopa 20%. No miten esimerkiksi sähköautojen raskas kokonaismassa vaikuttaa renkaiden kulumiseen ja kuluuko ylipäätään sähköautoissa renkaat nopeammin? Aina kuljettaja on keskiössä. Eli kuljettajan toimet vaikuttaa renkaan kulumiseen voimakkaasti, mutta totta kai suurempi massateho, voima, vääntö ja se, että rengas ei juurikaan enää rullaa vapaasti sähköajoneuvoissa, koska kun kaasupolkimen nostaa, niin silloin aletaan keräämään energiaa takaisin. Eli nämä kaikki tekijät aiheuttaa sen, että renkaat kuluu hieman nopeammin, mutta Michelin kestää tutkimusten mukaan jopa 30% paremmin kuin kilpailijansa. Miten rengasvalmistajat huomioi tänä päivänä kestävän kehityksen? Kestävä kehitys on iso kokonaisuus. Michelin ajattelee sitä kokonaisuutena ja kun mietitään renkaan ympäristövaikutusta, niin yli 80% siitä tulee käytön aikana. Eli voittamaan energia, mikä hukkaantuu renkaan vierivastuksen voittamiseksi. Ja Michelinillä on tehty jo yli 30 vuotta työtä vierivastuksen pienentämiseen. Myöskin materiaalit, mitä renkaan valmistuksessa käytetään, niin niissä lisätään koko ajan kestäviä materiaaleja, eli kierrätettyä ja uusiutuvaa materiaalia. Tänä päivänä ollaan Michelinillä tasossa 30%. Vuonna 2030 uusiutuvaa kestävää materiaalia pitää olla 40% ja 2050 vuonna 100%. Mennään katsomaan, miltä maailmanennätyksen toteutuminen näyttää. 5, 4, 3, 2, 1. Enjoy the show! Tällä kertaa maailmanennätys jäi aivan pienestä kiinni, mutta Tesla Club Finland saavutti uuden Suomen ja Euroopan ennätyksen valoshowhun osallistuneen 902 Teslan myötä. Tämä kasvava innostus sähköautoja kohtaan lisää tarvetta yhä kehittyneemmille, älykkäämmille ja kestävämmille ratkaisuille sähköautoilun eri osa-alueissa. Lue lisää aiheesta teknavi.fi.